reijänne seinään, kun mä nyt Se ois sube täällä. Tänään pelataan vittu mun muijan kanssa täällä, tää vittu Minecraftia. Mitä sä lennät siellä? Mitä vittu sä lennät siellä, perkele? Mä haluan rakentaa mun terassi. No voi vittu sunkaan. Reijän seinään. No voi vittu sunkaan. Oho, nyt siihen tuli reikä. Hävettää katsoa tollasta. Lentävää ihmistä vittu. Eikä nää. Työmaa-alueen sisään asiattomilta pääsy kiellettyä, niin eli multa. No meni jo läpi. Mitä vittu ottaa laamuja? Paistakaa kuole. Kuole paskiainen. Vittu kuole nyt. Saatana. Toi tehdään. Siis toi terassi. Varmaan saman värinen lattia ainakin. Oho. Lentävä ihminen. No hei! Oi. Oho. Minä rakennan tässä terassia tuonne justiin, mutta... Ei vittu, miksi tästä ei pääse Harry Potterin? Oho! Oi. Oi! Au vittu. Au vittu. Vittu au vittu. En minä vittu tiedä. Miksi se on reikä edelleen tässä seinässä vittu? Saatana, kuka on rikkonut mun vitun... vitun seinän vittu? Riitti, minä teen tähän jonon taidetehoksi. Kuka on niin ilkeä ja tuhoaa minun seinät vittu täällä? No. Epäilenkö sinua vai en? No nyt se näyttää hyvältä. Täälläkin on reikä täällä seinässä vittu. Missä? Täällä. Kuka täällä tuhoilee mun paikkaa vittu? On muuten törkeetä saatana. Tunnusta, olit sinä. En tunnusta yhtään mitään. Tunnusta pois. En tunnusta. Not kamaa, tunnusta nyt vaan. Ihan. Se on nyt hommaa vaan tunnustetaan. Ai. Tunnustella. Mitä sä tällä kertaa tunnustelet? Säkkää vai? Vaikka ja mitä kivaa. Joo. Säkkiä. Mä sulle vielä säkit näytän. Näytä vaan mulle säkit. Vittu suijat siinä. No, alas sieltä. Alas sieltä vittu. Sassi. No niin, kiitos. Kiitos. Vittu, mitä sä teet siinä? Parkoura. Ui. Parkkauran kohta sun päälle. Et lopeta sitä vittu huitoista. Vittu suijat. Tipu vittu. Tipu. Tipu vittu. Ai. Au, se ei tippu, kun mä olen syömällä vittu. Keräytyä mitä vittua. Vittu mä saa puhua enää suomea satana. Kukaan ei osaa. Suomen on vammainen. Ups! Suomi on vammainen kieli ja kukaan haluaa puhua sitä. No just näin. Se on niin yliarvostettua oikeesti. Vittu. Suomen kieli on paskaa. Tää varassa oikein aamuka kattu. Tuolla paljon viittaa tulla tuolta silmiä. Varasta tossa. Oi vittu, mitä vittu vai täällä on soitulla tee. Menen siihen, menin. Vittu on ravalla. Laivaa. Tällä se käy. No niin, tuo valmis. Mikä tää nyt terassia siniseksi vittu? Nyt näyttää vammaa sieltä kun tuossa. No vittu, korjaa itse paremmin. Voisinkin toi. Vali, viki. Missä ne vittu jutut on? No täällähän näet kamelit on.
Kamelit? Niin, Mitkä vitun kamelit? niin, mut kun mä laitoin... Onko sulla kamelikin vai? Mulla se kai. Ei, kun mä laitoin lattian kaikilla tuolla samalla. Ahaa, nyt mä tajusin. No voi vittu sun kanssa. No siinä on kunnon partsi. Partsi. Partsi, jossa... huonekaluja, mitä vittua. Ja partsi, jossa ei oo edes ovia vittu. Mitäs gaggaa tää nyt on? Laitetaan ovet. Laitetaan siitä niin herralle ovet. Oota hetkinen, minä etsin ovet. Vittu, mä laitan sulle tikapuut, saatana. No vittu, heitti ulos. No kiitos. Tommonen vaaleanpunainen ovi oikein. Oikein nätti. No voi vittu. Haistan. Nopeet syö hitaat. Haistan homekka. Nopeet syö hitaat. Haista home, me vittuu siitä. No en. Voisin kyllä mennäkin. Mitäs tänne sitten tehdään? Mä jään tänne vielä nukkumaan. Mitä laitetaan tänne? Mitä sä haluat? Pizzaa, kanaa, nuggetteja? Ei vaan, se on jonkunmoinen sohva, mutta kun ei täällä ole sohvaa, kun tää on vaan sänky. Ei parvekkeelle kuulu sohvat. Terassikalusteet, pöhkö. No kai mun pitäisi rakentaa jostain joku itse avuttomat terassikalusteet, kun ei ne uusavuttomat osaa tehdä mitään. No tossa on ainakin kiva pöytä. Mehiläiset. Mitä sä teet? Kuku! Onko sulla joku ADHD-kohtaus siellä vai? Joo, mä oon täys psykopaatti vittu. Mitä toi on? Nallekarkki. Siellä on Jeesuksia. Oi vittu. Päivää mä täällä alhaalla. Moi. Nikkarointipöytä. Mikä vittu taitaa yhtä kuin vittu nikkarointipöytä. Mä oon täällä kuku. Seppapöytä. No laitetaan vaikka joku seppapöytä. Paasia taalasmaa suppo. Supputaalasmaa. Suppo taalasmaa. Ei kun nyt mä sain idea. Mä rakennan tälleen. Otan täältä näitä. Ihan peruslaattoja. No ai jää, sä tulit sitten siihen tuijottamaan. Tästähän leveämpi tästä partista. Miksi? Ei tähän ole 2 tuolia vierekkäin, tässä on ovi edessä. Te päästit sä ovelle. Ellei tee sitten näin. Ellei tee näin. Mikä toi on? Ellei tee sitten niin. Onks noin mukaan jotain tuoleja? Ei vittu. On. Välttipäs tieltä. Tyyt. Selvä, mä menen lentämään tänne. Ellei tee näin. Tässä voi kato istua tälleen. Juoda pillimehuja ja katsoa maisemia tälleen. No niin. Tässä sitä On ollaan. muuten ihan helvetin ruma tuoli. No, tee itse parempi tuolla, jos osaat. Osaan. Venas hetki. Mä tein kuoleman ensin. Joo. No niin. Nyt löytyy ainakin meikäläisen tyyliin tuoli. Natsa. Tosta näin. Ei. Ei minne vittu tuoli hävisi. Tänne se tuoli. Tuoli tänne vähän vittu sassii.
Tuoli tänne, vittu, sassii tuotana. Perkele, tuoli tänne, vittu, nopeasti, vittu. Onpas vittu ruma tuoli. Voi vittu sun kanssa se moro. Vaan pölisut näet. Ei kestä. Tosta tulee niin hauska video oikeesti. Jep. Hoita ite parempi. Kuku. Mitä? Kohta päähän jollain. Antaa tälle sitten. Mulla vahtuu työ. Miksi täällä on rappus? Miksi tää on seinässä kiinni? Vittu. Mä lennän. Oh shit, mä tipuin tänne toiselle puolelle kaidetta, muro. Mä tipuin mä jäin tänne, vittu. Ei, vittu. Mä mennään alas siitä. En vitussa lennä. Vielä Ei oo noin vaikeaa. Ai lennä alasko? En mä osaa lentää. Osaat sä. Kato, en osaa. Ui. Enpä lentänytkään. Täällä ei oo mitään. Mm. Täällä ei oo mitään. En tiedä. Niin. Mä sinä kuulisin, että ei oo yhtään yritä. Tää vittua. Mä menen ulos nyt. Ovi auki. Kapittua Jarmo. Jarmari. Miks sä kuule puhettakaan? Miss vitussa oikein? Tuolla on mun toinen leikkikenttä. Ja miksi vittu täälläkin on reikä? Jos pitäätte kaikki tehdä aina. Toi oli kyllä ihan väärä. Ei se ollutkaan toi. Taisi olla tämä. Noin. Sitten. Ei vittu, tuossakin on jotain paskaa. Nyt etsitään se. Oho. Mitä se nyt poppii siellä? Mitä on pupu Jussi? Mitä ne poppit siinä? Häh? Mitä ne pompit siinä? No mistäs minä voin tietää? No voi vittu. Hei, menoa. Jee. Terve.
Mitäs tuijotat sinne? Ei mitään. Nukuuks Ei. Taisit ottaa pienen torkun. Tubettaja on torkut. Jep. Minne lähtiin karkuun. TikTokkaaja lähtee karkuun. Ei, älä viitti. Ei vittu, nyt meni vittu ihan väärää paikkaa. Saatana. No nääkin roilla. Mitä, miksi? Ei oo sopivaa lasten korville tommonen. Ei ne oo kyllä mitään lapsia, ne on teinejä. Minun kanavani on teinejälle. Joo. Joo, ja Jeesus kyrvän syylä oot. Älä kuule vittu siinä yhtään Jeesusta, jos saatana vie. Jaa, jos et sä rakenmassa piippua, pitääkö minun tehdä taas kaikki? En mä saa tätä piippua sinne. Minä rakennan. Mustan piipu. Tommonen. Eiku. Joo. Ota minua nyt jumalauta vittu. En. Mä äiti. Isä. Jesse kiusaa. Mä en kiusaa ketään. No eppä. No siinä on sulle piippu. Ei vittu, ei mene suoraan ees. Haistakaa home. Jep. Vitun piippu mene suoraan. Ei se piippu mene suoraan, kun tässä ei oo tarpeeksi, tiiätsä. Koska tää on iso läski monkalle. Mitä? Mä en pääty tälle. Mitä? Eikö sulla ole aivoja päässä? Täällä on vaan pelkkä 4 muutainen juttu tää reikä täällä päässä. Ai ihme, et sä oot niin vajaa. Mitä? Ei ihme, et sä oot niin vajaa.